Se on se viitisen autokohan siinä taitaa olla estä. Joo. Suuri piirtein tasan reikä. Tervetuloa taas katsojille. Leivonmäen harrasteralli on nyt menossa ja EK1 lähdössä ollaan. Ja nuottaja ei tietenkään taas oo tässä niinku luonteeseen kuuluu nyt tällä kertaa. Ei joku tämmönen tiekirja. Pari risteyksen merkkiä on siinä, että ei paljon muuta. Että ja lyhyt pätkä on. Lyhyt 4,2 kilometrinen raapasu tässä alakuun. Alakuun päästään pikkasen vauhtiin, niin sitten pitää ruveta jo jarruttelemaan tuonne maalimerkille. Niin, saadaan ne löysät piikit renkaista irti tässä. Niin tuota. Joo. Aika soraltahan tuo näyttää. En tiedä, onko nämä vissiin jäävytteli näitä, että kohtaa me nähdään, missä kunnossa nämä on. Että niin, kyllä. Kuitenkin 122 on numero, että siitä on mennyt jo monta kilpailijaa ennen meitä. Joo. Ja nyt ollaan Ladan luokassa. Yksi Lada on eessä ja yksi takana. Niin, me ollaan tässä niinku sandwichissä niin sanotusti. Kyllä. Et tuota, sehän se paras paikka on. No jaa, sä sanot sen noin. No niin, taas vähän eri elokuvi. No joo, niin tuota, ei mitään. Katsotaan. Toivottavasti tuota nyt pelit sois ja pysytään ladulla. Niin, kuskit ois kunnossa muuten ja näin, niin tuota ei tarvis mihinkään taas johonkin tekniikkavikaan keskeyttää. Niin, niin. Tosiaan autohan on taas raakille, että tässä ei paljon oo testejä ajettu eikä tuota muutenkaan päässyt hipistelemään, että se nyt onneksi se vesipumppu huomattiin, että se vuoti tai se oli särkynyt, niin se, tuota, se saatiin vaihdettua just ennen kilpailua, että nyt tämä ainakaan semmoista kahnutusta pian tyhjäkäynnillä, mitä he silloin piti. Että joo. Siinä oli ihan hihnan kun otti pois, niin se lonksi se hihnapyörä siinä, että se olisi voinut huonossa tapauksessa sylkeä se hihnan pois kokonaan siitä. Niin kyllä. Niin, tuota. Mut katsotaan. Tää nyt on tämmönen lyhyt rykäs, että jos tässä autossa nyt on vikaa, niin varmaan löytyy kyllä tällä pätkällä, että sitten on onko se melkein tunnin huoltoon sitten tän jälkeen, että niin kyllä, että jotain ehkä keritään niin laitella kuntoonkin. Siinä on sitten ruvettava ruuvaamaan räikällä sitten, niin maan perusteellisesti. Että mut katsotaan, lähdetään tässä hyvällä viiliksellä ja tosiaan tää aina on mukavaa, kun ladojen kanssa saa ajaa. Janojen kanssa saa ajaa kilpaa, niin tää on kuitenkin aina hauskaa. Hauskaa ja nää on hauskoja heppuja, kenen kanssa ajetaan. Kyllä. Niin. Tää sopii oikein hyvin meille. Niin. Vittu, mä luulen, tää saa mulla, et sä flektin päälle. Joo. Haukkaa vissiin jonkun verran tuota sähköä. Joo, se vähän haukkaa. Eihän tässä pitkä aika enää ois. Hyvältä se kyllä kuulostaa tuokin ladauksen mourua tuossa eessä. Joo. Möräkät äänet siinäkin. No. Alkaa tulupat sakkaamaan. Se on vauhtia edellä menevällä. Joo. Ei kun rupee tulupat sakkaamaan tuossa, kun se rupee mukeltamaan tuolleen. Taas niin pitkään tuota tyhjä käyntiä. Että no, toivottavasti nyt lähtis kaikilla tuosta viivalta. Että niin. Onhan siinä vähän jotain muutakin kuin soraa. Mitäs ne kopsuttavat? Pääsit ne katsastaa? Vai putkassaksen poksuu noin? Puoli minuuttia. Joo.
10. 5, 4, 3, 2, 1, mene! Oikealle lähtö! Vähän suoraa ja oikealle vähän enemmän. Siitä vielä suoraa ja vähän vasenta lähtee. Sieltä lähtee vasenta tiukkaa. Ja nypyltä suoraan. Siellä on kolmio vasemmalla puolella ja vähän oikealle lähtee. Tiukka. Siellä on ennakkomerkki. 90 oikee. Ja siitä vasuriin tiukkaa. Soraa monttuva männää. Vähän rytkyjä. Ja oikeelle ja nypyltä. Siitä heti vasenta. Vähän varovasti. Ja oikeelle siitä. Ja sieltä nypyn jälkeen oikeelle. 90. Vähän oikeelle. Siitä vähän oikeelle. Sieltä lähtee vasempaa. Vähän vasenta. Siellä tarkkana. Ennakkomerkki 90 vasen. Siitä vasuuri. Tarkkana liukas. Ennakkomerkki. Ja maali. Ja siihen jo seis. Joo. Onks meillä vajaa 3 oli meidän aika. Mites me nyt sitten päästään tästä siihen? Mikä kärryvää? Ei vissiin mitään pahaa. Ei jos savupilviä seassa. Mennäänkö me suoraan? Mie en tiedä mihin päin tää. Mietiä mihin päin meidän pitää mennä. Seuraavaa huolto, vittu. Ei, tää meni hallin piha. Ei onnistu. No vittu, siinä sanottiin, että kylttien mukaan, saatana. En minä tiedä mihin päin tästä pitää lähteä päästään huoltoon, saatana. Seuraavapas lämpöjä, mikä täällä palaa? Ei oo mitään. Onks se tonne päin vai tonne päin? Tossa on parkkialue, niin se on varmaan tänne päin. Siitä sit oikein huoltoon, joo. Täällä löytyi kyltti.